No niin, seuraavaksi katsotaan näitä saunamittareita. Ja meillä onkin muutama erilainen malli Savon saunamittareita tarjolla. Ja nämä on todella hyvänäköisiä, laadukkaita mittareita. Tutustutaan niihin hiukan tarkemmin. Tosi miellyttävän näköinen tällainen pisaramallinen mittari ensin. Tässä on tuplamittari, lämpömittari ja kosteusmittari. Tästä mittarista voi näyttää myös, että täällä on takapuolella, tämä tausta on muovia. Ja se nyt on yksityiskohta, josta mä en henkilökohtaisesti niin kauheasti pidä, mutta se ei haittaa laisinkaan. Se jää sinne seinää vasten taustalle ja tämä kestää aivan hyvin, sinne ei ole kestävyydessä mitään ongelmaa. Tämä pinta on tosi hienosti viimeistelty. Tämä on hiottu, huomaa, että se on hiottu käsin, viimeistelty erittäin hyvin. Tämä on mäntypuinen versio. Ja sitten tästä samasta mittarista, missä myöskin nämä lämpö- ja kosteusmittarit on, niin on lämpöhaapainen versio. Ja lämpöhaapaa käytetään nykyään paljon saunoissa, lauteissa ja muissa puuyksityiskohdissa saunassa, niin tällainen lämpöhaapainen mittari saattaa sopia erittäin hyvin. Ehkä perinteisemmän mallinen. Tässä on lämpömittari, kosteusmittari. Tänä päivänähän saunotaan vähän matalammissa lämpötiloissa ja kosteammassa saunassa kuin ennen. Tämä on myöskin lämpöpuuta, mutta tämä on ehkä hieman vaaleampaa. Nyt tällä kertaa tämä versio tässä sävyltään, mutta lämpöpuuta tämä on joka tapauksessa myöskin. Ja sitten tästä samasta mittarista mäntypuinen versio, viimeistelty erittäin hyvin. Tässä lämpömittariasteikossa on myöskin Fahrenheit-asteet ja tuolla Amerikan mantereella Fahrenheit-asteita käytetään. No sitten vuolukivi ja kivielementit saunassa on kovin suosittuja, kiviseiniä, kivikoristeita, niin sopii oikein hyvin tällainen lämpömittari, missä myöskin on niin kuin kivikoristeet tässä. Ja tähän on liimattu siis tällaiset kapeat mitkä nämä nyt on, tämmöiset luiskat ja hiottu sileeksi. Tämä on niin kuin aivan tässä pinnan tasalla tämä kivi. Ja ne on ihan aitoa kiveä, vuolukiveä, joka siihen on liimattu. Mäntypuinen versio. Ja tässä lämpömittari, kosteusmittari, miellyttävä raita tulee esille tuossa mäntypuussa. Ja toki kun mänty ikääntyy, niin se sävy muuttuu hiukan keltaisemmaksi ja nämä raidat tulee sieltä jonkun verran esille. Pystysuuntaan asennettava mittari. Tässä on kummallakin reunalla nämä vuolukiviraidat liimattuna siihen ja hiottu sitten ihan sileeksi tasaiseksi tämä on siis lämpöpuuta. Sitten tästä on myöskin tämä mäntyversio. Se on myöskin viimeistelty erittäin hyvin ja tässä on ihan todella se mukavan näköinen. Näiden mittareiden lisäksi niin erityisesti Saksassa tai Keski-Euroopassa käytetään näitä tiimalaseja saunassa ajastimena. Ja miksei, tämä ei sähköä vaadi eikä muuta, ja tämä on ihan hauska vekotin saunassa. Tämä malli on tehty lämpöpuusta, ja kuten noiden muidenkin puutuotteiden kanssa täytyy todeta, että tämä on tosi hyvän näköinen ja tätä mielellään katselee siinä saunassa istuessansa. Tästä toinen versio sitten näihin kiviteemaan liittyvä, niin jos saunassa on kivielementtejä muutenkin, niin tässä olisi vaikka lahjaksi erittäin hieno. Tähän kiveen laitettu tämä asteikko, printattu. Tässä on myöskin tämä tausta tuosta keskeltä niitillä ja tällä laitetaan ruuveilla kiinni saunaseinään ja niin sitten se voi kääntää sitten, kun se hiekka on valut, niin toista päin. Tämä on tosiaan männystä ja tässä tämä kivi-insertti liimattuna tähän näin. No niin, näiden mittareiden lisäksi sitten muita tarvikkeita. Tässä on toinen laudetyyny. Rakenteeltaan sinänsä voi ajatella, että aika yksinkertainen. Tässä on pyöreitä pienoja. Nämä on ihan pyöreitä.
Ja ne on täällä päätykappaleisiin podattu reijät, johon nämä on liimattu kiinni. Ja tämä on ihan todella tukeva ja todella mukavan pyöreän muotoinen. Ja tämän muoto on toki sellainen, että se istuu niskaan hyvin ja lauteille siis voi pitkäkseen vetästä ja tätä käyttää siellä päänalusena tyynynä siellä lauteella ja nauttia sitten löylyistä. Kello, joka kuitenkaan ei sovellu saunan sisälle. Tämä kello sopeutuu takkahuoneeseen ja tietyn tyyppiseen sisustukseen kenties. Tämä kello on niin kuin kiulun pohjakello. Se on tehty kuin kiulun pohja, tai onkin tehty kiulun pohja. Ja siihen on sitten asennettu kellon koneisto tänne sisäpuolelle. Tässä paketin mukana ei tule paristoa, se pitää siihen laittaa ja sen jälkeen sitten kello lähtee käymään. Tätä ei saa tosiaan viedä kuumaan tilaan, että siihen, että tämä ei sovellu, mutta tämä on takkahuoneen sisustukseen vaikka. Tutustukaa lisää tästä verkkosivulta. Kiitoksia.